Peräpää Sodan ihan vitusti ilmaan siitä. Toi oli äsken. Katsoipa sun Sota käy. on siisti. Noi, Sota nyt on. What the fuck? Mantila. Yeah, let's go. Vähän. Jee, jee, jee. Mä oon tilanteen. Mennä mitä kyyti. Mitä sillä? Kun meillä se scoutti sinne kaa. Tää on ollut nyt. Mieti kun vihut näkee teitä. Ei ne voi ampua teitä, kun te ootte sisäkkäin. Ne ei tiedä kumpaa ne ampuu sinne. Human centipede, feet motorbike. Kuitenkin. Tai enää mistä ne tulee. Oi. Voi kuvaa. Tänne kuvaa elefantti. Ei, ja sieltä tullaan taas, voi. Oi, mitä helkkari. Oi. Kehityskallus kuori sinkami. Mitä? Onks mun Tinderi kirjannu mut luvas? I might hear some shooting from there. Yes. Let's go this side. Tää kyllä ehtis. Sit ois kun barbari etelässä.